Tervetuloa lasten klinikalle pään magneettikuvaukseen. Saapukaa paikalle noin puoli tuntia aiemmin, kun teille varattu tutkimusaika on ilmoitettu. Varautukaa mahdollisiin aikataulumuutoksiin, joten varatkaa magneettitutkimukseen noin 2 tuntia aikaa. Magneettitutkimus on turvallinen tutkimusmenetelmä, eikä se satu yhtään. Voit syödä ja juoda normaalisti sekä ottaa päivittäiset lääkkeesi. Sinulla on mukavampi olla tutkimuksessa, kun olet pukeutunut mukaviin ja väliin vaatteisiin. Valitkaa vaatteesi myös niin, ettei niissä ole metallisia nappeja tai vetoketjuja. Sinun on hyvä jättää korut ja kello kotiin. Tutkimuksessa sinulla ei saa olla metallia sisältäviä tavaroita, koska vahva magneettikenttä vetää niitä puoleensa. Voitte odottaa odotusaulassa, kunnes hoitaja ottaa teidät vastaan. Hoitajalla voi olla teiltä jotain kysyttävää. Ei ole ollut aikaisemmin magneettitutkimuksia. Seuraavaksi hoitaja mittaa sinun painon ja pituuden. Hups, sinulla on vetoketju housuissasi, mutta onneksi voit lainata sairaalasta mukavia housuja ja paitaa. Seuraavaksi hoitaja ottaa kotona laittamanne taikalaastarit pois. Laittakaa taikalaastarit molempiin kyynärtaipeisiin osaston ohjeen mukaisesti. Taikalaastarit auttavat parhaiten, kun laitatte ne tuntia ennen, kuin teille varattu magneettitutkimusaika on. Taikalaastari puuduttaa ihoa, eikä korkin laittaminen satu. Seuraavaksi sinulle laitetaan korkki käteen, josta laitetaan tehosteainetta magneettikuvaa varten. Se sattuu vähän, sinun tulee olla ihan paikallaan ja todella reipas. Äiti voi pitää sinua kädestä ja hoitaja auttaa sinua, että käsi pysyy aivan paikoillaan. Lääkärit pystyvät tehosteaineen avulla tutkimaan paremmin kuvaa päästäsi. Nyt lääkekorkki on paikoillaan. Seuraavaksi saat valita musiikin, jota voit kuunnella magneettitutkimuksen aikana. Nyt magneettitutkimus alkaa. Äiti odottaa sinua tutkimushuoneen ulkopuolella. Hoitaja yhdistää tehosteaineen kyynärtaipeessa olevaan korkkiin. Tutkimuksen aikana sinulle voidaan laittaa varjoainetta käteesi laitettuun lääkekorkkiin. Se voi tuntua hassulta, mutta ei satu. Saat soittokellon käteesi magneettitutkimuksen ajaksi. Hoitaja auttaa sinulle kuulokkeet korville. Hoitaja tukee pääsi asentoa, jotta sinun on helppo olla liikkumatta. Nyt sinun tulee olla ihan paikallaan. Magneettitutkimus ei satu yhtään. Magneettikuva otetaan, kun olet molemmista päistä avonaisessa ja valaistussa putkessa. Varpaat jäävät kuvausputken ulkopuolelle. Kun painat soittokelloa, saat yhteyden hoitajaan. Kaikki näyttää menevän hienosti. Magneettikuvauslaitteesta kuuluu todella kova ääni. Saat myöhemmin tietää magneettitutkimuksen tulokset. Radiologi tarkistaa ja tutkii kuvat päästäsi ja kuulet tulokset hoitavalta lääkäriltäsi. Toivottavasti tämä video auttaa sinua valmistautumaan pään magneettikuvaukseen ja kannustaa sinua olemaan reipas koko tutkimuksen ajan.